kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 ruotsalainen oikeus vapautti vaimonsa pahoinpitelystä syytetyn, koska mies tuli paremmasta perheestä kuin vaimonsa. 7.3.2018 nyt.fi. Yhdysvalloissa nousi metakka tosi TV-ohjelman päätöksestä, joka oli katsojien mielestä brutaali, julma ja sydämetön. 7.3.2018 nyt.fi. Netissä hullaannuttiin 2-vuotiaasta tytöstä, joka ei pysty lopettamaan Michelle Obaman muotokuvan katsomista. Obama liikuttui kuvasta ja halusi heti tavata faninsa. 7.3.2018 Venäjä-tutkinnasta pahastunut Donald Trumpin entinen avustaja romahti suorassa lähetyksessä. 7.3.2018 En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 Tilaajille joukkoliikenteen hinnoittelu mullistuu pääkaupunkiseudulla vielä tänä vuonna. Historiallisessa uudistuksessa matkalippujen hintaperusteet muuttuvat yli 1 000 000 asukkaalta. 7.3.2018 yli 50 000 allekirjoitti kansalaisaloitteen vakuutuslääkäreiden mielivaltaa vastaan. 7.3.2018 En todellakaan suosittele tekemään kotioloissa. Ulosteen siirto on tehokas hoito moniin vatsa- ja suolistovaivoihin, ja ensi vuonna se voidaan tehdä jo nielaisemmalla kapseli, sanoo lääkäri. 7.3.2018 nyt.fi. Bahamalla järjestettiin täydellisesti pieleen menneet rikkaiden nuorten luksusfestarit. Järjestäjä myönsi syyllistyneensä petokseen, voi saada 10 vuotta vankeutta. 7.3.2018 Näytä lisää kolumni. Turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 Joukkoliikenteen hinnoittelu mullistuu pääkaupunkiseudulla vielä tänä vuonna. Historiallisessa uudistuksessa matkalippujen hintaperusteet muuttuvat yli 1 000 000 asukkaalta. 7.3.2018 Ruotsalainen muotiguru ja miljonääri Gudrun Schöden haukkui matalapalkka-alojen naiset Svenska Dagbladetin haastattelussa. 6.3.2018 Lastentarhanopettajan palkalla ei elätä perhettä, sanovat Linnunlaulun päiväkodin työntekijät. Palkkaus on ajateltu niin, että tätä saattoi tehdä hyväpalkkaisen miehen vaimo harrastuksena. 6.3.2018 Kommentti. Kokoomus on sekaisin kuin joukko käytettyjä samppanjavispilöitä. Petteri Orpo ei tunnu saavan omiaan kuriin. 6.3.2018 Näkökulma. Suomesta on tulossa musiikin Pohjois-Korea. Nightwish. Ei näillä markkinoilla pärjäisi, koska suuret levyyhtiöt suosivat suomenkielistä iskelmää. 6.3.2018 Pornotähti haastoi Trumpin oikeuteen Kaliforniassa. 7.3.2018 Sukeltajan video paljastaa Balin paratiisikohteen karun todellisuuden. 6.3.2018 En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 Tilaajille en todellakaan suosittele tekemään kotioloissa. Ulosteen siirto on tehokas hoito moniin vatsa- ja suolistovaivoihin, ja ensi vuonna se voidaan tehdä jo nielaisemmalla kapseli, sanoo lääkäri. 7.3.2018 Näytä lisää. Myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 Musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 Tilaajille Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 Ari Koposen vastine HS:n Brother Christmas uutisointiin 28.
2018 poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsinnät tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 nyt.fi. Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan vääriin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kauko-ohjainavaimella. Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso, harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 pariskunta luuli ostaneensa 504 omakotitalon Helsingin Marjaniemestä. Todellinen huoneistoala olikin vain 364. Oikeus, ei euroakaan korvauksia. 1.3.2018 näytä lisää.